Tervetuloa kouluruokailuun. Se sujuu näin. Ota tarjotin ja aterimet. Vilkaise lautasmallia. Tarjolla on aina tuoreita kasviksia ja keittopäivinä hedelmiä. Tänään syödään kalakeittoa. Voit aina valita myös kasvisruoan. Kaikkea kannattaa maistaa. Ota sen verran kuin jaksat syödä. Muista, että voit aina hakea lisää. Maito tai piimä on paras valinta ruokajuomaksi. Aterian täydentää runsaskuituinen, vähäsuolainen pehmeä leipä tai näkkäri. Tänään leivän päälle laitetaan sulatejuustoa. Sitten voitkin aloittaa ruokailun. Hyvää ruokahalua! Viethän astiat palautukseen. Kiitos ruoasta!